Nyt puhun ajatuksesta, jota jo varmaan joku yrittää toteuttaa aivotutkimuksen nimissä. Vastustan kyseistä teknologiaa tässä muodossa, missä aion asian esittää liian intrusiivisuuden takia. Nykypäivänä ei olisi mitenkään yllättävää, jos aivoja pystyisi ohjaamaan teknologialla. Onhan aivoja jo tutkittu jonkin aikaa ja joidenkin nisäkkäiden, esimerkiksi rottien aivoihin on osattu antaa käskyjä jo suunnilleen 2000-luvun alkupuolella implanttien kautta. Neuralink on jo alkeellinen aivoyhteysteknologia. Todiste konseptista tästä puolihullusta pohdinnastani. Aivoissa kulkee ainakin alfa, beta ja delta-aaltoja. En yllättyisi, jos aivoja pystyisi ohjaamaan myös ilman implantteja aallon pituuksilla. Luulisi olevan mahdollista käynnistää sähköimpulsseja langattomastikin. Onhan langattomia latureitakin. Melko kehno vertaus, mutta miksipä se ei. Aivoohjain olisi huomattavasti vaarallisempi aparaatti kuin mikään ydinpommi koskaan. Mahdollistaisi suoran propagandan syöttämisen, mahdollistaisi näennäisen telepatian, eli aivoista aivoihin puheen kopioimalla puheen, mitä ihminen ajattelee, ja kopioimalla sen toisiin aivoihin, jos opimme ymmärtämään, kuinka puheen vastaanottaminen aivoissa toimii. En näe mitään syytä, miksi moinen ei olisi mahdollista. Synapseja ohjaamalla pystyisi ohjaamaan tunnetiloja. Tuntoaisti toimii sähköimpulsseilla. Kuuloakin varmaan olisi mahdollista ohjata, jos värisyttää tärykalvoa, kuten se reagoisi todelliseen ääneen. Jos näköaistin toimintamekanismit opitaan tuntemaan, niin näköaistin pystyisi kääntämään liikkuvaksi kuvadataksi, siis videoksi. Kuulostaa todella vaaralliselta kaikin puolin. Moisen teknologian keksiminen olisi melkoinen aivotieteellinen läpimurto. Kyseinen aparaatti olisi vain aivan liian epäeettinen kaikilla tavoilla. Ehkä moisella pystyisi luomaan sokeille näkökyvyn simuloimalla näköaisti aivoihin. Ainakin joku hyödyllinenkin käyttötarkoitus olisi sitten. Ehkä sillä pystyisi luomaan myös puhekyvyn ihmisille, jotka ei pysty puhumaan. Tosi siihen on olemassa jo vaihtoehto. Puhesyntetisaattorit. Koomapotilaiden aivoja pystyisi kartoittamaan, että mitä siellä tapahtuu. Ehkä pystyisi myös kaivamaan esimerkiksi dementikon viimeisen toivomuksen. Kehittämään yhteyden ihmisiin, joiden kanssa ei ole mahdollista kommunikoida enää normaalilla tavalla. Tuollaisella pystyisi selvittämään aivojen mekanismeja todella tehokkaasti. Jos löytyy mistä osasta aivoja mikäkin asia tapahtuu, niin mitä tahansa aivoille mahdollista pystyy aiheuttamaan vähintäänkin illuusiona tai hallusinaationa, ja ihminen kokee sen silloin täysin totena mahdollisesti. Se olisi tosi vaarallista ja haitallista. Joka tapauksessa moinen aparaatti olisi aivan liian epäeettinen ja intrusiivinen. Se pitäisi kieltää jo ennen käyttöönottoa. Vaatisi vähintäänkin erittäin suuret rajoitukset ja varmasti eettisen työympäristön. Ei sellaista muuten voisi käyttää mihinkään, kehenkään. Joten iso ei aivotietokoneelle. Ei mulla muuta. Hei hei ja kauniita unia.